Oikein mahtavaa päivää vaan kaikille. Mä olen Green Tortilla ja mun Optifine ei toimi vieläkään. Mä en tiedä miksi. Mä haluan korjata sen. Ja nyt, niin kuin näette, mun FPS on hiukasen parempi. Mä nyt tiedän FPS-numeroja, niin hyvä, kattokaa tätä ihmeellistä. Ei lagia. Yes, mä olen niin ottanut tätä. Mitä me saatiin viime kerralla aikaiseksi? Tommonen ruma pieni dirttibase, joka luultavasti poistuu tosta, kun tulee päivä. Niin sitä ei enää sen jälkeen siinä ole. Mä lupaan sen. Mene pois. Mä en halua, että sä kosket muhun. Haha, hippa, ai. Se oli vitsi. Hippa. Säkin oot hippa. Haha. Looseri, hävisit. Oot huono. Näin huono. Looseri. Onko sulle ennen sanottu pou? Haluat sä antaa mulle se? Haluaisit olla... Sähän teet ihan kivasti itses damakee tolla sun povilla. Haluat sä antaa mulle se? Nyt. Power of Christ. Se on pieni viaton kana ja sä vaan ammut sitä. Sä nyt tapat asuutun. Oikein. Pois. 360. Ei. Se oli lähellä. Se oli tosi lähellä. Mitä mä en pitäisi tehdä? Hakataan nyt mobeita. Ai. Hakataan nyt vaikka mobeja. Siis toi Creeper teki mulle just palveluksen. Ja hyvä, että räjähdit. Löysit mulle kivan trapin. One shot. Ei vaan. Ai, älä ammuskele. Mä en tykkää siitä, että mua satutetaan. Onks hakkaaminen dirttiä? Hakka vähän dirttiä. Älä sit hakkaa. On sit tommonen looseri. Mies sä sinne uimaa. Oikeesti, onko sä vähän tyhjä? Hei, älä ammu. Onks sieltä kaksi? Mä kuulin ihan selvästi kaksi noita semmosia. Critical combo, kunnon combo. Saiks mä bovin sulta? En saanut, sä olit huono. Sä olit ihan kakka. Oikeesti se olisi Pirate Shock, mutta ei ollutkaan. Mä tykkään katsella väärin. Mene pois! Mä en itse tiedä, onko mun ääni kuulunut ollenkaan hyvin tässä videon aikana. Mä koitan välttää niinku semmoista ääntä kanssa, että mä hengittäisin tuohon mikkiin ihan kypällä. Mä en siitäkään tykkää yhtään. Nyt on paljon. Koitan saada ne sotimaan. Vähän kuolen itse asiassa kohta. Just huomasin. Mun hullut HP:t. Oi, mä sain kunnon. Täällähän on kunnon gangfightti. Tää zombi on ainoa, ketä on kiinnostunut musta. Täältä mä tuun ja servaan kaikki. Antaa noitten sotia. Ai sä voitit kaikki. Last man standing. Sitten tulee Tortilla ja vetää kaikki tästä alas näin. Kato, XP:täkin on 10 leveliä. Ihan hyvin ollaan saatu. Tappamalla yöllisiä vihollisia. Jännä lause. Tai sanava nikaan kuole. Oi, kiitos. Mä en muuta vihaakaan kun näitä vitsin nää on niin ärsyttäviä nää skeletonit, kun ne on nykyään niin OP-aimbotteja. Kato nyt. Nyt näyttää pahalta. Jos mä menen vähän tänne sivummalle regenee. Ammu sitä zombia. Älä nyt oikeesti, se oli vitsi. Älä ammu sun ystäviä. Mä rikoin mun ainoat suolet. Sä voisit kuolla. Kiitti povista, nyt povat. Povitappelu. Ennen kuin kuollaan. Povitaistelu viimeiseen mieheen. Mulla on puol HP:tä. Miten toi skelli ei tappanut mua? Oh, that's trickshot. Kattokaa. Oi.
Ai mulla loppuu arvit. Oi! Sähän melkein löit. No mun sen verran hopet, että mä voin hyppää tänne. Kaikki on varmaan se vitsin pälli, koitan nyt mennä ylös senkin munapää, sä kuoletko? En mä kuole ikinä. Hei, täällähän tuli aamu. Hei, kattokaa, mä heidutan sut. Piti oikein tähdät. Ei ollut kuuessa. Tässä on tää kiva ravine. Nyt voidaan ihan hyvillä mielin mennä takaisin meidän baseen. Joka on niin rumaa. Itse mä jätän ton tohon noin. Ei sitä kai mitään haittaakaan, että siinä on kunnon kompot. Ja sit critical tähän viimeistelyksi. Ja se jäi siihen, se äijä. Meillä mukaan loppui jo kaikki ruoka. Mitä ihmettä tää tämmönen on? Mä otan nää mukaan ja jatkan matkaani. Mä en tiedä miksi mä teen tähän tämmösen pesin, kun mä en oikeesti edes tarvinnut tätä. Ja nyt kun näitte, niin mulla menee toi miakka aika nopeasti, mä oon kova tappelemaan. Nyt mitä mä haluan löytää, niin olis... Sanotaan, eikohan mulla vaikka kuinka paljon kanaa. Nyt tulee kaikilla varmaan semmoinen fiilis, että mikset sä edes pulata noita kanoja, paista ne, sulla on herran jestas 20 raakaa kanaa, paista ne. Mutta mä nyt vähän taas novoilen tässä. Mä haluan löytää semmosen kivan rinteen. Semmosen, toi ei oo hirveen rinnemäinen, se on vähänkin tommonen vuori. Jos toi saattaa skeata, se on aika flätti tosta yhdestä kohtaa. Musta tuntuu, että toi kelpaa meille ihan hyvin. Miksi voi semmonen fies mä oon tossa aikaisemminkin ja mulla loppuu taas jo sprintti. Rakka mikä on hauskaa. Eikä sattunut. Aika pädäs. Oi. Okei, musta tuntuu, että tää rinne saa kelvata. Tähän me tehdään meidän kotipeissi. Ensin sitä täytyy flätätä tosi paljon. Että mä saan siitä semmosen, mitä mä kaavailin tossa. Ennen kuin mä rupesin rekordaamaan, niin mä kaavailin, että millaisen basein mä teen ihan niinku valmiiksi. Mä en itse semmoista basein ennen tehnytkään, mitä mä nyt mietin, että mä teen. Se voisi olla ihan kiva. Kiva idea. Mä niitä aitojakin nyt sattuu olemaan aika hukaisan paljon. Tää hajoaa ja soveli ihan justiinsa. Oliko pakko? En mä kyllä uutta tee. Käsihommia. Hehe. Jos mulla ei olisi Don't Disturb tai mikä älä häiritä tilaa onkaan, niin tässä kutsu kypeen tulee vaikka kun toi vitsin yksi pallon amas spällää kun spämmää tuolla koko ajan. Tarvis spällätä siellä yhtään. Okei, kyllä mä teen sen sovelin tätä tälleen. Me tehdään rautainen sovelikka. Sillä saadaan hyvin, koska me todellakin tarvitaan nyt sovelia ja paljon. Mä voisin antaa mun työkalujen nimet, mutta en mä jaksa. Liian hankalaa. Ei jaksa. Ei pysty. On laiska. Tosiaan. Ne ketkä kattoo ykkösosan, niin varmaankin muistat, että mä lupasin korjata mun Viitan ja Optifinen. Näyttääks tähän siltä, että se olisi korjattu? Ei näytä, kun kontrollia painaa, niin ei tapahdu mitään. Että semmonen Optifine mulla. Ja näin edespäin. Tekis rekordaamisestakin vähän helpompaa, kun olisi less lag. Mukavasti koolia. Peräti 3. Ui. Badass. Nyt mä hakkaan nää taas tästä pois. Otetaan nyt tästäkin vielä tämmönen pikku siivu pois. Kukaan ei tykkää dirtistä, mutta sitäkin voi aina tarvita. Sitä voi enää hyödyntää. Ja sit tiedän nää pois ja mä pääsen rakentamaan mun beissiä. Tää on ihan eka kerta kun mä teen tämmösen beissi. Oikeesti. Kohta näette millaista beissiä mä tarkoitan. Hustella koitetaan rakentaa. Häivy siitä. Häivy. Tästä kohtaa. Nää vielä pois tästä, niin sit ollaan hyvin valmiita.
aika lailla. Mene nyt. Toimi. Se ravine nyt jää tonne, mutta tuskin siellä mitään se olisi siellä ollut vaikka että kultaa, rautaa, koalia. Ehkä 1 tai 2 timanttia. Elikkä no mä nyt 1 tai 2 timantin takia mä valon tonne alas ravineen. Mä en tykkää ravineesta, koska niistä on aina hankala tulla pois. Tästä mä oon vaan piikinubi ja mä en ikinä pääsen niistä pois. Ja miksi mä otin tosta palan dirttiä pois? Eli käfenset tästä näin. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Siis tähän tulee semmonen hieno gateway vaan, tai semmonen. Tähän tulee mun ovi. Ja mun pikki hajoo nyt. Just nytkö sit pitää oikeesti hajoa. Ai mulla on rautaa, mä saan vaikka kuinka hienon pikin itselleni. Tussa mukaan laitetaan sut vaikka tohon väliaikaisesti. Mulla itse asiassa meni nää raudat nyt aika nopeasti. Ei mulla kyllä ollutkaan vaan 6. 3, 4, 5. Kohta näette mitä mä tarkoitan tällä mun basella. 3, 4, 5. Tästä on nyt vähän tämmönen rakenteluvideo, mutta jos haluatte katsoa kuinka rakennetaan basea, niin kattokaa. En tiedä onko tämä hirveän mielenkiintoista, mutta mulla jäi vaan 2. Olis pitänyt jäädä 3, mä sen tarvinnut varmaan uuden Iron Pick, mutta hei, rautaa saa aina lisää. Okei, itse asiassa mä en hakkakaan näitä tossa pois. Mä en hakkakaan niitä pois siitä. Nyt näette millainen pase muu tulee. Ai nyt täällä pitää hakata vielä 1 lisää. Jos mulla riittää pikki, mä teen vielä 2 korkean. Siis vielä 1 pykälän korkeamman tästä. Näin tää hoituu tää homma. Mä voisin taas höpöttää ajostaa, mutta mä en oikein keksi mitään hyvää höpö-höpö-aihetta tähän. Oliskohan hyvä höpötysaihe. Hyvä höpötysaihe mainostaminen. Käykää supaamassa Master MC PvP. Menkää ihmeessä supaamaan. Tekee Minecraft, Hunger Gamesia, minipelejä, Attack of the Beatin modipakettia sun muuta jänskää. Menkää supaamaan. Hieno mies. Nyt, miksi mulla on Birchwoodia tuolla ihan sama? Sitäkin tarvii. Crafting bench tulee tohon. Ja mä teen sängyn itselleni, kun mä haluun. Ja koska mä voin. Ainoa syy, minkä takia mä teen sängyn. Mä pystyn. Olko taka tossa hetken. Tähän mä teen taas semmosen mun perusfurnasejutun, minkä mä teen melkein aina. Siihen menee kyllä aika paljon kiveä, mutta ketä kiinnostaa. Mitäs tää nyt tehtiin? Näin. Ei kun. Joo, nyt mä muistan. Näin. Ei. Näinkö? Ja sitten toi tonne ja... Joo, olkoot. Ihan sama. Ei kiinnosta. Mä haluan vähän itse asiassa stonea itselleni, koska stone on kivaa. Mä saan tosta ton stackin sulatettua 8 hiilelläkin kyllä. Ja se yksi nyt menee tuolla. Mun mielestä toi stackki tulee 8 hiilellä. Ja joo, toiseen furnaseen nytten, kuten näette, tehdäänkin tämmönen temppu.
koska tota tarvitaan aina. Toi menee tohon vielä 2 päälle, niin menee ihan jeesisti. Mä teen 8 soihtua. Aika täytyy loppujen lopuksi ihan hieno idea tää tämmönen rumafurna se juttu. En tiedä, mutta mä muokkaan sitä kohta. Nyt pitää tehdä toinen juttu. Toisenlainen juttu täytyy tehdä. Tämmönen juttu. Ai! Ai joo, niin mulla on nälkä. Unohtu. Ai, sattu. Ei saa hittaa mun. Tähän se tulee. Okei, montas mun pitää nyt mennä? 1, 2, 3, 4, 5, 6 se tulee. 1, 2, 3, 4, 5 ja 6. Sitten mä lähden nyt hakkaan puuta, koska mä voin. Ja koska mä tarviin sitä tosi paljon tähän taloon. Stonea tulee sieltä kivasti. Ja nyt on muuten ruokaa. Vihdoin ja viimein. Puuta, koska mä haluan sitä. Mä haluan vaan tämmöstä puuta. Tarviin paljon puuta. Olisiko semmonen stackillinen tai puolstackia? Mä oon sen tree cutter modin tähän, koska sillä kun hakkaa ton yhden blokin kirveellä, niin se lähtee koko höskä siitä. se late on nyt paikalla. Kuuluu semmonen rasittava äänikin vielä. Ois kotoistiimiikin pitänyt sammuttaa. Enpä tiedä, mutta FPS 30 ja siinä se näyttää pysyvänkin. Se aikaa, että mä oon hakannut vaikka 3 puuta tästä vielä. Sitten kun ollaan... Mä näin sut kyllä, mä näin sut kyllä, mä näin sut kyllä. Ja herran jumala, sä muuten säikäytit mut. Voi luoja, sä säikäytit mut. Nyt on muuten semmonen, että me mennään sisälle. 22 puuta. Sä olit niin että mä heitän sua kananmunalla. Mä kyllä näin sut. Ei ollu heittävä vika. Oli heitettävä vika. Mä tarviin oven. Todellakin tarviin oven. Mä tarviin ensin se puuta. Noin paljon vaikka. Stikkejä. Miten tehtiin geitti? Olisiko ollut tälleen? Ja tälleen. Joo, kato. Mä muistan jotain tästä pelistä vielä. Tästä videopelistä. Sitten tohon tommonen ja tohon tommonen. Noin. Nyt kun meillä on sitä puuta, me voidaan mennä tästä eteenpäin. Kohti seikkailua. Joo. En mä ihan huono matikassakaan. Paitsi mä oon siinä tosi huono. Me pois! Mä en haluu sua mun pihalle. Jos mä tuun lyömään sua yhden kerran. Kyllä. Häivy! Häivy! 1 kritti, niin se on siinä. Meneekö yhden normaalilla? Meneehän tää. Kun lyödään kovaa. Missä on mun kirves tossa? Basin rakentelua. Ei mitään hirveän kiinnostavaa tarinatuokiota ole, mutta... Jos mä otan nää vaan tästä... Okei, anna tulla, sä näet, mutta niin... Ei kiinnosta! Et kyllä pysy! Oliko pakko räjähtää? En tykännyt siitä. Ihan pakko oli. Eikö se ollutkin? Alas. What? Mitä mun piti tehdä?
Aina se stone piti pistää tähän näin silleen tyylikkäästi. Kyllä te kohtatte. Ei tässä kauaa mene, mutta muusta tuntuu, että tämä toinen episodi taitaa olla purkissa tällä hetkellä. Mulla loppuu invistä jo tilakin, kun mä oon niin ahkera ollut. Haetaan vähän lisää kivetä. 22. Tämähän oli mukava. Oho. Pissasin ton yhden stonen. Näin. Ehehe. Tonne pitäis päästä. Tekee juttuja. Mä tarvitsen sitä lisää sitä tonne. Tottahan kai mä tarviin sitä. Missä mun tossa? Mä teen nää nyt saman tien tohon korkeudella. Oisko se tolla korkeudella? Ei, yksi olemmaksi. Ja se on tuolla. Se mun kirveeni. Mihin sä lensit? Hirveä pitkälle. Näin. Ja nyt te näette mitä mä halusin tehdä. Täällä on kanat jo paistunut. Joo, ja sieltä tuli vaikka kuinka paljon XP:tä. Ihan hulluna XP:tä. Hulluna expaa. Kattokaas nyt kun meikä näyttää miten rakennetaan beissi. Mutta joo. Tämä taisi olla mikä tää oli? Kakkososan kohtalo. 1, 2, 3, 4, 5. Jos ei ole lasketa. Niin, joo, höpisen omiani lasken. Niin tämä taisi olla tämä kakkososan tuomio tässä. Saatiin tosi paljon aikaiseksi. Rakennettiin basea lisää. Rikottiin hakku, tapettiin creepereitä. Käytännössä basen rakennusvideo oli tämä tämmönen, mutta mä olin Green Tortilla ja mehän tavataan ensi videon parissa, joka on luultavastikin vielä tätä samaa seriessiä. Ja mä sanon teille kaikille moikkelis moi!